Sekoitellaan ensin tää pakka. Pakka on varmasti sekaisin. Noniin. Ja sitten mä alan tekemään 4 pinoa tähän ja mä teen niin pitkään sitä pinoa, kun sä sanot, että stop. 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 Sitten jaetaan nämä loput kortit sitten tänne tasaisesti. Sitten katsotaan, mitä meillä on. Meillä on täällä S. Mitä meillä on täällä? S. Mitä meillä on täällä? S. Mitäs meillä täällä voisi olla? S.